Here's my key, philosophy. A freak like me just needs infinity. Viralliset kaverit lähtevät työtämään ensimmäistä kertaa viralliseen kilpailuun lähtee. Nyt katsotaan, otetaanko tässä Suomelle vielä kaksoisvoitto tässä erässä. Järvenpää taitaa olla siinä kakkosena, Mustakallio pitää tuolta ykköspaikkaa. Ja tosiaankin kello tässä kuitenkin sitten loppupelissä ratkaisee, kun kaikki ajat ynnätään yhteen tämän luokan kuljettajien kesken. Ja on tietysti selvää, että kun olosuhteet koko ajan tässä paranevat, niin tämä ei ole kyllä paras mahdollinen paikka tämän luokan osalta olla ensimmäisenä autona tulessa. Siellä suomalaiset vetävät tuonne lyhyemmän lenkin kautta ja virolaiskuljettajat keskiin lisälenkki ottaa sen tässä kohtaa, se on nyt hoidettu ja näin Pekka Mustakallio ja Jari Järvenpää taistelevat tuosta kärkipaikasta, mutta heillä molemmilla siis on vielä edessä se, että tuo lisälenkki on pakko ottaa ja missä vaiheessa se sitten otetaan. Otetaanko se mahdollisesti eri kierroksilla, 4 kierrosta kaiken kaikkiaan kierretään näissä alkuerissä, eli jokaisessa alkuerässä 4 kierrosta. Ja Pekka Mustakallion johdolla tullaan, mutta hyvin siinä hiilostaa Jari Järvenpää ja kyllä tässä lisälenkki voi ratkaisua tuoda. Katsotaan, sieltä lähtee Jari Järvenpää tekemään tuon lisälenkin ja näin Pekka Mustakalliolle se jää sitten tähän kisan loppuosalle tuo lisälenkki. Pari sekuntia siinä aikaa palaa. Järvenpää palaa joka tapauksessa virolaisen vestin eteen, joten kakkospaikka saako paikan. Let's see what's gonna happen when we go to uphill. Can Louna take the lead? There you go, Louna. Dorsley Louna from Norway. He's in the seconds in the standing in the whole touring car series, so now he's leading on this heat. Siitä Lona tukee itsensä kärkeen. Tosiaan hän on kakkosena touring karsarjassa ja näyttää siinä muille kilpailijoille, että kiss hyvää yötä. Nyt lähdetään viemään ja kovaa. Hän tulee saman tien Jokerleinille. Norjalla epäpaunaa vilkkaa pitkäksi sinne. Nyt on siellä norjalaisella kaverilla pieniä ongelmia ja kaverit tulee joka paikasta ohi, mutta siinä ei ole menossa. Joo, kyllä siinä Louna kuitenkin sen verran on kyytiä, että tuo lisälenkki, kun kärkikaksikkosen lisälenkin tulee hoitamaan, niin siinä kohtaa Lounalla on mahdollisuus iskeä, vaikka vähän valuikin tuolla leveäksi. Sausteen pääsi sieltä nappaamaan kärkipaikan Brottenin nenän edestä. Ja edelleenkin tuo aika on se, joka ratkaisee. Jari Järvenpään aikaa vastaan ajetaan. Aika tiukka ja tiivis on tuo taistelu. Jokainen joutuu katselemaan vähän peileihin, kun Sausteinin johdolla tullaan. Ei ota Sausteen vielä tuolta Jokerilenkkiä. Brotten ottaa sen lenkin nyt tähän kohtaan ja tää on ratkaiseva paikka. Vähän valuu sielläkin leveäksi. Se on vähän liukas paikka ja Brotten tulee sieltä. Louna pitää omat Brotten siinä sarjan vitonen. Kakkosena ensimmäinen mutkan ja Larsen halusi tämän lähdön ykköspaikan niminsä ja ottaa sen myös itselleen ja lähtee rakentamaan omaa hyvää kilpailua tästä ja nyt katsotaan minkälainen mittele tästä tulee. Lundi on kakkosena ja hän on tosiaan sarjanjohtaja tällä hetkellä tätä tuurikassia ja varmasti haluaa nälkäisenä ottaa hyvän ajan tästä itselleen ja sitä kautta jatkaa hyviä pistemetsästyksiä. Mitä siellä tapahtuu takana? Nyt on Lundilla pieni ongelma ja nyt ne askelmet yhtään kohdallaan ilmeisesti ja siinä Larsen näyttää, että nyt mennään, mutta Larsen tekee samalla kehu. Joka suunnassa ja lisälenkille tulo on aika liukas Larsenilla myöskin vaikeuksia Lundinkin käyttämään sitä hyväkseen. Pääsee kuitenkin siihen koulutuspaikalle. Ja siellä parilla
kaverilla on lisälenkki kuitenkin tekemättä, joten tuo lisälenkki lähtee liikkeelle. Likur, Staponkus, Stefan ja Mikanov. Se sieltä kyllä tulee. Mikanov taisi olla kaveri, joka haisteli aika komeasti tuossa ensimmäisen mutkan jälkeen ja tuskee itse kosolla paikalla. Mikanov on tällä hetkellä siellä hakemassa kakkospaikkaa itselleen, eli Villanmu Mikanov tuolla vihreällä paikalla itse kolmoseksi. Tapokkus on tuo vihreä polkkari. Ja sitten pari kaveria lähtee lisälenkille. Ja se on tietysti aina sitten Kyllä juuri näistä todella juoni itselleen hyvää kierrosta. Näitä oma etenee. Ja tässä Super 1600 tästä porukasta siellä Rasul Mikanov on 10 sakissa tuolla Super 1600 Euroopan mestaruussarjassa. Steffen numerolla 22. Lätkässä se on jäädytetty täällä, niitä saa käyttää. Mitään, sitten on Mussonin auto. Se on Hienovin ohjasta. Se on tämän viikon ensimmäinen purkautus tästä. Hienovin hurraa. Kun tulee Jagumenov sieltä homma kuitenkin vielä hallussa, mutta kovaa vauhtia Baumaaniksella. Ja sitten Baumaanissa oli Jagumenov, Namikas ja Pimmer. Siinä tämän erän järjestys. Baumaaniksella hyvä vauhti päällä. Nopeita kyytiä pitää, veti tuon edellisen kierroksen. Toki tietysti siellä lisälenkki vaikuttaa siihen edellisen kierroksen todella hyvin. Tietää tarkkaan kylläkin Kaveri tuolla kakkospaikalla ulkokautta ohi siinä. Jagumenov ja Annosella kärkimies näytti siinä, että nyt on menovaluja ja nyt pitää ottaa tuo lähtöä havakoita vauhmaan. Linnemannin on lähdettävä lentoon, mitä ihan vauhmaan se kyytille. Kuka lähtee kun uskaltaa tunkea sinne oranssikkunaille, siellä auto ottaa kärkipaikan ja Linnemannin sarja kakkonen tungetaan siihen kakkospaikalle ja nyt katsotaan Linnemania. Linnemani haistaa, että nyt hän haistaa veren ja hän haistaa tilanteen, että nyt on mentävä ohi. Nyt on mentävä ohi ja vielä pyörii kyllä tämä oranssiauto. Eikä Jarmo Truulimaista junaa tähän näin. Pulkkinenkin pyörii paljon siellä formulapiirissä. Nyt näyttää Linneman huomaa ei pääse ohi. Menee Joker Leinille sinne ja nyt katsotaan. Jaano lähtö oli tällä autonumerolla 50. Isu Jaano. Todella hyvä on kyyti myöskin Vissi Julialla. Tää selkeästi kovempaa. Painaa sekunnin nenään siinä kakkosena olevaa Shikapundinov ja Linneman pikku pulassa siellä tällä hetkellä kolmospaikalla. Ja Nikita Misulia, joka johtaa, niin hän on tällä hetkellä sarjassa kolmantena. Eli kyllä
siellä pitääkin mennä. Siitä lähtee Kaljakoski ja Kaljakoski mitkä lähtee todella järkeä. Kyllä, katsokaa Niklas Perho lähtee että jos sieltä löytyisi aukkoa, ei löydy. Sitten Medin kärkeen, siellä on Ulofsson kärjessä. Ulofsson kärjessä ja Niklas Grönholm, maailmanmestari Markus Grönholmin poika. Ensimmäisissä Light-kisoissa on kakkosena ja nyt on hieno meno päällä. Hyvät naiset, jos se Suomen lippu sieltä jostain löytyy, nyt sitä saa heiluttaa. Nyt saa laittaa kättä ilmaan ja katsotaan minkälainen energia Niklas Grönholm tästä saa. Huikea ottaa tästä ensimmäinen erä. Se on hyvä tehdä hyvä aika, mutta sitä kautta myös Grönholmilla maikki päällä. Katsotaan, siitä mennään suoralla ja nyt on Grönholm maikki päällä. Olisiko se jopa, nyt jos Joni Vimanihan on Niklas Grönholmin spotterina luurimiehellä, niin huuteleeko tällä hetkellä luureihin, että Niklas, go to lane. Sinne niin, olet nopeampi, käy vetämässä se lisälenkki pois ja sitä kautta otetaan tästä lähtövoitto. Katsotaan, onko Joni Vimanen heittänyt tällaisen. Siinä rinnalla Daniel Holtteen. Ensimmäisessä harjoituksessa erittäin nopea Daniel. Vihreällä joutuu kuitenkin sinne vähän keskelle. Onneksi pitää edessä. Maurilla muuten olisi saattanut napsahtaa nurin, jos siinä olisi ollut vähänkin kuoppaa tai kireä. Siinä oli sen verran paljon kyytiä. Nyt on hyvä yhdistystä. Nyt on, tätä me ollaan puhuttu, tätä me ollaan odotettu tätä tappelua ja nyt kaverit kyllä ne vielä taistellaan. Hirveä miakkatappelu käynnissä. Onko se Holtteen, joka vie edelleenkin tätä porukkaa? Holtteen on kakkospaikalla. Hakee kyllä nopeasti miehenä toistaiseksi. Oli tässä luokassa siellä ihan kärkeen ilmassa. Westbrook kuitenkin johtaa. Holtteen tulee kahdella pyörällä. Ja kolme kierrosta on vielä matkaa maahan. Ja siellä käy sitten Kevin Eriksson kärkeen lisälenkkiin. Hoitaa sen pois ja Rimurilla on vähän ihan alkuun mielessä. Sanoko päin mitä, mutta katso mitä tekee Holtteen siellä. Nyt on siellä on kaverukset, eivät erota toisiaan millään. Siellä on. Toi on se mikä tulee. Joo. Tietysti tuossa Niklas Grönholmin erässäkin oli aika kovat taistelut. Se aina vähän tietysti vaikuttaa tuohon aikaan, kun kärkikamppailu on tiivistä. Näin on kuitenkin Holtteen hoitanut tuon lisälenkin ja on siis kakkospaikalla. Ja Westbrookilla tuo lisälenkki vielä. Race back lähdet Thomas Topi Heikkinen is on the third place. Fantastic first start for the Darren Fox from the USA. Nyt katsotaan kuinka Thomas Topi Heikkinen tästä pitää tehdä hyvä tulos. Aivan mahtava lähteä viikonloppuun tämän hetken nopein mies. Vielä Dorana jätetty siellä 4. Darren Fox siinä johtaa ja katsokaa. Heikkinen lähtee tekemään omaa suota. Timutsiano taistelee, että nyt lähdetään kauston turpaana siinä. Ja Heikkinen lähtee on kakkosena. Timutsiano ja Jalja Doran hoitivat tuon lisälenkin. Doran nukahti vähän tuohon viivalle, on nyt viimeisenä. Ja itse asiassa vähän arpoi tossa, että lähteekö lisälenkille vai ei. Siinä kymmenyksiä. Nyt on ongelmia Fohtilla. Siellä on RX-kyltti etupellissä kiinni ja nyt on osuttu Jornik ja hän vetää mainoskylttiä tällä hetkellä etupelillä Ruudan. Erittäin hyvä mainospaikka tällä hetkellä Fohtilla. Sinne Lakselle kuka.
Villeneuve tulee saman tien tahkoon siihen perään. Tuleeko sieltä kaverit, tuleeko rintarinnan? Hyvä! Riku tahko ensimmäisessä rallikrososakilpailussaan heti siihen Hansenin perään. Nyt antaa Villeneuve vauhtia. Ai, melkein yrittää tehdä tuosta pyöräytysmanööveriä tuolla tahkon Rikulle, mutta hänen kanssaan ollaan väännettä sopimuksesta kattuun ja sun muuta. Hän tietää, että jos tulet vähän tönimistä, niin älä siitä välitä. Ei muuta kuin nappilautaa. Hansen on tällä hetkellä todella nopeasti. Riku tahko tekee omaa suoritustaan. Villeneuve huomasi, että ei pääse suomalaisten linjasta ohi. Ja lähti lisälle matchi. Pidät matchi Villeneuve. Ja siellä oli tällainen tuossa starttirytinässä mittavaille ei nyt ihan kokonaan pyörähtänyt, mutta voi sitä niin melkein pyörähdykseksi kutsua ja näin. Silloin jätetään tämän joukon viimeiseksi ja sieltä on tietysti vaikea enää nousta, mutta mitä tekee Timi Hansen, on saanut vedettyä aina turvallisen tuntuisen kaupan Hansen sisälle tekemättä eikä tee sitä vielä. Nyt katsotaan pystyykö suomalainen J.P. Rajala ottamaan tästä itselleen hyvän lähdön ja hän on heti siellä Janssenin takapelissä kiinni. Tiedemann Audilla ja siellä niin näyttämässä päivän yksi nopeimpia kavereita siellä heti J.P. Rajala mukana ja pääsee mitä olet tutkinen? Mitähän Rajala miettii Okerot-lehden? Ainakin tähän kohtaan ihan hyvä ratkaisu, ei oikeastaan paljon muuta voi tehdä. Nyt se on sitten hoidettu Jokerilenkki. Ja jos Janssen pitää luisua Janssenilla, ei ole kyllä mitään jakoa Markkoville. Tämän erään Tiedemann jää sinne vähän. Ja näin sitten seuraava erä käynnissä. Sillä Andreas Bakkerud, Dennis Nikis, Atro Määttä, Oun ja Tuohille. Mutta valitettavasti Atro Määttä jätetään sinne viimeiselle paikalle ja nyt sitten kärkipaikasta taistellaan. Ja siellä Bakkerud ja Nitis tietysti myöskin Nitis MM-sarjan kärkimies. Pakko olisi jokainen mahdollinen tilanne käyttää hyväksi ja Nitis Bakkerud saman tiimin miehiä, mutta tässä ei nyt paljon tiimisäännöt tässä kohtaa merkitse mitään, kun sieltä tullaan ne Nitisin johdolla. Bakkerud paikalla, hyvässä vauhdissa Olsbergin autot ja Reinis Nitis tietää, että maailmansarjan kärkipaikan säilyttämiseksi jokainen erä, jokainen taistelu on tärkeä. 72 pistettä on hänellä vain 3 pisteen johto MM-sarjassa, mutta hyvää vastusta antaa tiimikaveri Andreas Bakkerud. Nyt on sitten tilanne se, että nyt ei mennä kaikki pitkään. Mitä? Nyt sitten katsotaan toi lisälenkki. Ja Super jää viivalle! Super jää viivalle! Mitä tekee sitä kaverit, ovat rintarinnan ja kyllä sitten menee hienosti Karttunen näytti siinä, että tervetuloa jälleen tänne Kouvolan luomalle. Mitään ei saa ilmaiseksi. Hieno lähtee Pekka Super heti ongelmissa ja lähtee heti haastamaan Karttusta. Super lähtee heti haastamaan Karttusta sieltä. Nyt katsotaan minkälainen kaveri se Super oikein on. Nyt on Kai Karttunen kovassa puristuksessa. Siellä Kallen Kallen lähtee saman tien. Super lähti väki, että lähtee. Ikkonen nyt on pakko lähteä. Ajoa kohtaan ja Niisen. Karttunen paikkaa. Tolutski on kohtaan kuitenkin. Karttunen näyttää kaverille Alexander Wahl, norjalaiskuljettaja Peter Solbergin tiimikaveri kärkipaikalla. Skorupski perässä. Petterillä siis tuo lisälenkki jo kierrettynä ja Petteri saa tämän tästä jo tiimillä. Siinä ainakin saa Jokerilla. Asemansa uuden Skorupskin lisälenkki
ykköseksi, Tunge Mustakallio pääsee kakkoseksi, ei Rooten pääsi ensimmäinen kakkoseksi, Mustakallio kolmoseksi, Kärmenpää, Straight from Williams ja Finland ottaa tämän ensimmäisen hiitin Olesotin siitä ja sitten toisen hiitin Olesotin itselle ja Rooten on pulassa. Järvenpää vihreällä autolla on nyt hyvässä vedossa ja siellä jättää ilmeisesti Ovenouke Mustakallio tunnissa. Kyllä Mustakallio valuu nyt vähän leveäksi siinä. Se sitten kuljettaja Rukkiski. Vähän kaulaa sieltä Norjan Anders Brotteniin. Mitä tykkäät Järvenpään vedosta? Katoppa taulua 53.197, 2 sekuntia nopeampi ensimmäinen läpi kuin kaverilla siellä takana. Erittäin hyvä veto Järvenpää. Joo, se kestää hyvin sitten. Kestää melkein ton Jokerin lenkin. Se tulee käsittelylenkin. Katsotaan, olisiko se olisi melkein ollut ehkä. Rooten saa nyt katsotaan, uskaltaa Loona tulla sinne. Kellukin vielä, tämä pitää ottaa. Kun vastaan Loona siinä kakkospaikasta ottaa nyt tunkee itsensä sinne hienosti siihen kakkospaikalle Larseen sarja kolmonen kärkeen. Ihan lähtö Larsen. Joo, kyllä Larsen selkeästi nyt hakee näistä kahdesta tiimistä jo heti saman tien isoa tukkua sarjapisteitä. Koko Euroopan mestaruussarjan kärkikolmikko tuolla radalla, kun sieltä tulee sitten 73 tulee Puuna tulee tekemään hommansa hoitaneet tuon ylimääräisen kierroksen osalta ja nyt pitäisi sitten Puunan puskea. Sieltä lähtee. Tasaisesti nyt ja O. Ihmettä sieltä painaa kärkeen, eikä tässä Stapenkus. Stapenkus menee kärkipaikalle. Saa sinne peräänsä sitten Wimmeri ja Andreas Steffenin. Ja nyt sitten tietysti tämän hiitin mahdollisimman kovaa aikaa siinä, että yritetään tämän alueella mahdollisimman kovaa aikaa pusertaa ja tietysti Stapenkusilla tuolla kärkipaikalla siihen, että saavutettua sen kauan, ei tarvitse hirveästi katsella peileihin, sieltä tulee Steffen sitten hoitamalla tuon lisälenkin häneltä. Stapenkusin yli paria sekuntia tästä kaksikosta jäädä, kun tuo lisälenki on jo hänen osaltaan hoidettu. Stapenkusilla ei näytä nyt olevan oikeastaan mitään hätää siellä toistaiseksi. Eroa siinä ainoa miehen, joka tuo lisälenkin on kiertänyt. Kasparas Navikas oli tuon kärkipaikan hieno startti Navikasilta ja pääsi vähän niin kuin karkumatkallekin siitä ainakin hetkellisesti. Sanoin se siitä, aika hyvin tulee siinä kiinni. Siitä lähdetään sitten yhden autokoimista lisälenkkiin.
Täällä on aina sattunut ja tapahtunut ja nyt katsotaan tukkeeko lipun sieltä autoa. Onko siellä rako? Että on sisäpuolella ei ole todella fiksusti kaverit ajavat ja tätä lähtee tuolla. Kaspar Navikas, joka on Euroopan pistetaulukon kuudentena ennen Ondrejs Vetanaa. Sitten seitsemäntenä. Joutuu ottamaan vilppilähtön ja nyt kuitenkin onnistuu ja siitä keskeltä ampuu. Visualia. Ja sitten tää viimeiseksi. Viimeiselle paikalle. Jack Menogue painaa sinne kakkoseksi, mutta pakko on painaakin, kun on kaksi jokerikierrosta ajettavana. Niin silloin tietysti mielellään olisi mennyt vaikka kärkeenkin ja ottanut vähän kaulaa kavereihin. Juu, kato. Jack Menogue heittää kakkoseksi siinä tosiaan. Nyt on jälleen siellä on taas mainoskylät irti ja roikkuu jonkun jokerista, mutta ne lähti juuri irti. Jack Menogue sinne rinnalle. Yrittää sieltä hakea Visuliasta ohitusta on kuitenkin ulkopuolella. Sieltä ei paikkaa. Ärsytetty Jack Menogue. Katsokaa kaveria. Siitä lähtee ja lähtee todella. Tämä liike, mutta tässä lähdössä toinen lähtö, missä totta kai suomalaista, kun puhutaan, niin 3-1 lähdössä. Siellä on Teonomi ja Jere Kalliokoski, mutta siitä sitten myöhemmin lisää, koska nyt ajetaan tämän RS-raitsen, tämä kakkoslähtö, eli nämä kaverit olivat hitaampia, eli tämä lähtöjärjestys on muotoutunut aikojen mukaan, ja siellä katsotaan sitten kuka, eli pitää tehdä hyvä aika ja hyvä tulos, eli päästään tuohon finaaliin sitten lopunen finaaliin hyvin lähtöpaikoille. Ja näin siis Kevin Hansen, Sandra Hultgren, Kevin Eriksson ja Jigit Timur. Turkin poika, joka menetti takkapyörän tuossa edellisessä alkuerässä, on saanut tiimiä hoitaa myöskin tuon ensimmäisen jokerikierroksen, tai oman jokerikierroksensa jo tässä kärkeen alta pois, kun Kevin Hansen kärkipaikalla. Joo, siinä vähän Niklas osuu sitä kautta. Hänen kisansa on käsitelty. Aika kova oli startti. Niklas oli siellä pallopaikan puolella ja joutui siellä aikamoiseen puristukseen. Mikä on Kalliokosken tilanne? Vielä vilkutetaan. Vieläkö tässä saadaan sitten suomalaista menettelyä? Olipa harmin paikka tuolla. Sitten Daniel Holmeen kakkospaikalla ja kolmantena Jere Kalliokoski kolmospaikalle. Westlund, joka siinä oli sitten vaikeuksia. Katsotaan se säpylä ja sitä Viitanen. Päättä tunkee sinne hienosti yrittää. Mitä tekee Doran? Terveisiä Great Britanniasta ulkokautta Viitasen ohi ja siinä heiluttelee Monster Energyn tölkkiä vieressä, että poika, nyt vedetään ja huikea ulkokautta ohitus Doranilta. Siinä oli maailmanpallo. Miten vedetään ja Viitanen on siinä kakkossa. Määttä siellä kolmantena ja kaverit on Suomi-sarjalla siellä. Doran menee kyllä nyt menoa. Vettä tulee. Tämä on mielenkiintoinen siitä, koska nyt jos Doran pystyy tekemään tässä hyvän ajan ja ei tulisi vielä niin rataan, niin siellä on vauhtit ja sitten kaikki pulassa. Täällä voi olla yhtäkkiä Doranin huomattiin Tämä asfalttiosuus tästä. Punaiset liput eli lähtö keskeytetään. Milleen? Onko ilmeisesti syy tämä vesisade? Päästä todella hyvin. Nyt lähtee päästä.
ulkokautta tulee enää ohi. Määrä lähtee, mutta katsotaan Dorania. Hän lähtee tukemaan sinne Määrä vetää luukun kiinni. Hyvä Atro! Hyvä, näin se homma toimii. Johdetaan tätä erää ja Doran, joka on ollut tämän viikonlopun yksi nopeimmista kuljettajista tällä radalla, haistelee Atromäeltä pakokaasuja. Näin. Nyt menee Atro vähän pitkäksi, mutta niin menee Doranikin ja pitää todella hienosti Liam Doranin tallitusassa takana. Katsokaa Dorania, all over the places. Liam Doran, he wanna take this in. Katsokaa kuinka hän yrittää tunkea Atroa siihen. Pidä siellä, pidä kaveri siellä. Doranilla on kyllä auto siinä kunnossa, että on nopeampi, mutta Atromäeltä on sellainen rattimielinen. Katsokaa, nyt tullaan rintarinnan. Nyt ei voi Atro mitään. Tunkeeko vielä sitä kautta siihen? Tunke se sinne se. Hienosti vetää Atromäettä, mutta nyt ei kyllä pysty mitään. Liam Doran tulee sieltä ohi. Mutta liukasta se on Liam Doranillakin, niin se on aika tarkkana olla. Ja tuossa taistelun tuoksinassa aikaa paloi kuitenkin sen verran, että vaikea on Liam Doranin tästä hyvää aikaa vetää tähän omaan starttiin. Ja siinä mielessä niin hyvin kun vapaat harjoitukset menivätkin Liam Doranilta, niin nyt on sitten kaikki mennyt vähän enemmän pieleen siitä eteenpäin, kun Atromäettä on hoitanut tuon oman jokerikierroksensa jo pois. Ja Silvo ei nyt pysty tähän vastaamaan. Silvo oli hyvässä vauhdissa, kun tuo ensimmäinen startti otettiin. Mutta Senin kanssa Teemu Katso Pätsiä, Tiedemania haastaa Tiedemania. Nyt on Tiedemani pulassa. Tekee koittaa Pätsillä vähän vauhtia. Tiedemani näyttää sitten Pätsille, että tämä on rallikossia. Pätsi ottaa sen mikä on. Tiedemani on tunkemassa itsensä kärkipaikan Janse. Oi mikä ohitus Tiedemanilta. Tuo paikka missä Tiedeman ohittaa, niin se ei ole todellakaan helppo, mutta onko se sitten? Ei riitä ihan, jos Janssen tulee sieltä kuitenkin takaisin ohi Tiedemanista, ja jos Janssen johtaa Tiedeman, sitten Janssen lähtee tekemään jokerikierrosta. Tiedemanin takana Teemu Pätsi ja siellä myöskin Viron Henry Oulu. Minkä takia Janssen lähti jokerikierrosta? Hän tietää, että Tiedemani on häntä paljon nopeampi, nyt katsotaan eteenpäin. Sitä kautta jolla on paremmat mahdollisuudet. En tiedä mikä siellä meni nyt. Katsotaan mikä loppuun. Voi olla, että se on ihan hyväkin. Katsotaan, mutta Tiedemani pamoitti tästä sitten saman tien kärkeä lähtee tekemään omaa suoritusta. Mutta Pätsi pysyy siellä hyvin roikkuu Tiedemani. Ja sitten on Janssenin pelit poikittaa tuolla takamutkassa. Ei pysy Janssenin pelit superkaarin alussa ja siellä on autoliikussa. Mutta Suomi Jack Villeneuve ei onnistu irtoamaan tuosta viivalta kunnolla ja Villeneuve jätetään viimeiseksi tässä lähdössä, mutta Villeneuve lähtee heti hakemaan sieltä sitten ulkokautta Rikua. Villeneuve, vanha IndyCar-mestari, työntää Rikun tuonne taiteisiin ja yrittää tulla Rikun ohi, mutta Riku näyttää täällä poika vielä tulee, vielä nyt ajetaan kilpaa. Ja Karttunen jokerilenkille, niin tulee myöskin Villeneuve heti ensimmäiseltä kierrokselta, kun Eppe Rajala painaa kovaa kisaa Petterssonia vastaan. Ja näissä olosuhteissa voimaerotkin, jos ylipäätänsä on hyvä auto, on myöskin Jonkku Rajalalla, mutta ei ole huonoilla vehkeillä myöskään Petter Sulberin liikkeellä. Riku Tahko kolmospaikalla. Rajala kakkosena ja siinä on hyvä kirittäjä. Rajala on vetämässä varmasti erittäin hyvää aikaa niin ikään, koska veikkaan, ettei tuo Petterin aika ihan huono ole, vaikka Petteri vähän tuohon viivalle aavistuksen verran nukahtikin, mutta sai sieltä otettua tilanteen sitten haltuun. Oli kuitenkin ensimmäisessä alkuerässä vasta 11 nopein. Nyt tulee Jonkku Rajala sitten hoitamaan tuon jokerilenkin. Juuri näin Jonkku. Nyt roikutaan siinä Sulberin perässä ja pidetään se kakkospaikka. Homma hoidettu. Nyt
lähtee Darren Faustia haastamaan. Ja tästä puhuttiin Heikkisen kanssa, tästä mutkasta. Se on yksi mahdollisuus tulla tuonne alamäkeen ja se pitää olla. Se on ehkä jopa härskin näköistä, jos se ohistus sieltä saadaan tehtyä. Mutta Fausti on tällä hetkellä siinä edessä pahasti. Skorupski vetää tätä letkaa tyylikkään. Nyt menee vähän pitkään Skorupski täältä. Ja tämän näkee Fausti ja Heikkinen. Oi, nyt tuli Fausti Heikkisen eteen. Kuinka se sinne se Skorupski oikein. Samalla Heikkisen tekee Jokeri on ja nyt sai Fausti kuin lahja. Nyt sai Fausti kuin lahja tästä. Nyt on Heikkinen kunnossa siellä Skorupski haistoi hyvin tonne, teki virheen, mutta tavallaan korjasi sitä virhettä tulemalla saman tien tuohon jokerilenkille ja tuli suoraan siihen topin eteen, mutta sellaista rallycrossi on, ei siinä mitään. Näin ne tilanteet vaihtuvat, nyt joutuu topi kyllä painamaan oikein tosissaan tuolla. Voidaan ampua viivalta liikkeen, kampaa siitä kärkipaikan itselleen Anton Marklund. Heikkisen tiimikaveri, mutta sitten onkin vähän tiukempaa. Timercianov on pulassa ainakin. Vähän osutaan, mutta niin kuuluukin rallycrossissa. Ja sieltä tullaan sitten mäkeä alas Anton Marklundin johdolla. Erinomainen startti Marklundilta. Pystyy ottamaan kärkipaikan haltuun sitten. Siinä on sieltä lähtee sitten tuolle jokerikierrokselle sekä Timi Hansen että myöskin Timercianov Timis kakkosena, Bakkeron kolmantena, Timi Hansen ja Timur Timercianov kahdella viimeisenä sijalla, mutta jokerilenkki kuitenkin kierrettynä ja Anton Marklundin johdolla homma kulkee. Marklund latasi myös kisan nopeimman kierroksen ja kohtaan ja veikkaan, että aika kovaa aikaa sieltä kaiken kaikkiaan ollaan vetämässä. Marklundilla tuntuu olevan nyt kyyti päällä ja se saattaa jopa riittää koko tämän alkuun voittoon tuo Marklundin kyyti, mutta ei nuolasta ennen kuin tipataan. Sieltä tulee molemmat Ousterin nyt autot Nikis ja Bakkerud voittamaan tuon jokerileikkiin Nikisin kakkoseksi, mutta Hansen
tuo jokerikierros ja jokerilenkki on kertaalleen vedettävä tämän startin aikana. Ja se jokerilenkki, sen saa sitten itse päättää, onko se sitten heti ensimmäisellä kierroksella vai onko se kilpailun viimeisellä kierroksella. Kaiken kaikkiaan 4 kierrosta ajetaan jokaisessa startissa. Hyvän hiilosta koulutin siinä tulee saman tien tekemään se jokerilenkin, joka on pari sekuntia pidempi. Se ei ihan niinkään paljon. Tuo ero kiinni ja ottaa siinä. Kyllä huskalta katso. Suomalaista osaamista tuonne ylälaisuudelle. Otti kyllä hienon lähdön ja paljon. Otti tosi paljon. Kohta vedetään tunnetaan tämä auto jossain vaiheessa osuu. Hienon lähdön paljon. Vähän enemmän onnea. Pekka Mustakallio pisteissä 2 ajetun alkuerän jälkeen 872 pistettä on kasassa Pekka Mustakalliolla. Tuotaan sinne ja auttaako se? Kyllä tuottaa itse se tavallaan kuitenkin Jari Järvenpää sieltä toiseksi viimeisestä ruumista pääsi nostamaan itsensä kolmospaikalle, mutta kova on vääntö. Siellä Fredrik Sausteen lähti tuolta viimeiseltä paikalla vielä itse asiassa vähän paremmin. Jeff Larsen kakkospaikalla Järvenpää kolmantena Karja kaveri. Mutta ei onnistunut oikein ihan sillä tavalla. Nyt Järvenpään pitäisi sitten Sausteen, Mustakallio, tuossa Turikaarien kolmannessa alkuerässä siellä on startti täydessä vauhdissa Siemens Sauri Kasparas Navikas ja Andren Kurki, mutta 3 autoa siellä vain on viivalla. On taistelu tässäkin siellä tällä porukalla tilanne on se, että siinä on itse asiassa nostettu koska Kasua Nimikaanov teknisen ongelmien tuloksi. Johtaa Salurin kakkosen ja sitten Nimikaanov Kaspar Navikas ja Turkiin tässä asiassa on mukana ollenkaan. Ja Rasul Nimikaanov tuosta toisesta startista nousettiin. Nyt on pakko tehdä osuutta ja hän tekee saman tien kärkeen. Nyt on pakko mennä, koska vielä sitten Kokkorona on ollut. Nyt on vaan jokkeri väliin. Tuosta seuraavasta lähdöstä erittäin hyvältä paikalta. Sanu Niinonen on pakko tehdä nyt hyvää tulosta, mitä ne haluaa säilyttää. Tuo sarjanjohtajan paikka. Hän on kuin robotti. Saman tien kun on paineen alla. Sanu Niinonen venäläinen lähtee saman tien viemään tätä vetkoa ja katsotaan. Heti kovan Alkuerissa on kuitenkin vasta viimeisen 7
Nurmille. Kolmantas vei Saija, kattesta ei saa. Iskuasemassa se on. Kolmantas vei Saija. Tekemään päättänyt, että nyt otetaan 50 pistettä tästä alkuudesta. Se on vähän parempia lähtöpartteja myöskin siinä puolella. Latvialainen Baumaanis, joka tunkee sinne kärkeen. Sektovuosien auto. Katsotaan kuka sieltä tulee. Nyt on aika tasaryhmä. Joka tapauksessa nuo mustasta ja suomalaiset tiimiä Sektovuosien kun ei sieltä tule ulkomaan, saman tien samoin tulee Misuria tekemään tuonne Jokerilenkkiin ja hänen kärkeen. Ja se on Baumaanis, joka johtaa sitä konkurssua. Sitä kun vihdoinkaan. Sitten on Misuria, joka ovat kuitenkin Jokerilenkkiin kiinni. And look at those Latvian fans, they are still already on rising on the Sunday. Baumaanis is leading. Welcome again in Finland, welcome to Sunday. This is a nice day for you. Siellä latvialaiset fanit jälleen ovat heränneet pikkuhiljaa. Makkarat Latvian loppuun lähtee. Esperi lähtee kovaa ja niin lähtee Kalliokoski enää yhtään anteeksi ja hienosti menee Kalliokoski. Karhuuteen tuntee hoistelee täällä Vesundilla tulee kakkospaikalle ja Niklas Grönholm mentettiin sille nelospaikalle. Nyt on luvassa valkoinen aikamoinen ohitus kimara, koska Niklas Grönholm oli eilisen päivän nopeimpia kuljettaja. Hän oli tässä viimeisenä, niin nyt katsotaan miten Nicky Grönholm tuolla valkoisella autolla. Suomalainen hallitus ja rallia crosskartassa pystyy tekemään. Minkälainen tulos Iri Kallio? Katso Kalliokosken etumatkaa. Ilman huikea tällä hetkellä. Hyvä jää, oikein! Tuo on sellainen etumatka, että sillä voitetaan tämä erä, jos ei virheitä tule. Kun Westbrook käy painaa tuolla kolmospaikalla oikein tosissaan. Nimittäin siinä on kuitenkin sellaiset erot, että tässä ei nyt Jokerilenkkikään tuon kärkikolmikon osalta hirveästi auta. Kaikilla se on siellä tekemättä ja kaikilla siinä se suunnilleen yhtä pitkä aika kuluu. Nyt pääsee Niklas Grönholm vähän lähemmäksi siinä. Mä veikkaan, että mitä miettii Joni Viiman ja Joni Kalliokosken. Sisään tilaa, nyt on Grönholm tuo Otteri. Ja sieltä jälkeen kärkissä ja sieltä hoitamaan sitten Sauri vähän tulee osumaan Hansenin, mutta pystyy ottamaan kärkipaikan. Niinkin Timo Turkin hakee sieltä kakkospaikkaa ei ihan pyytiriitä. Joutuu taipumaan kolmanneksi. Kevin Eriksson ostaa kakkospaikan Kimury kolmanneksi. Holten neljäntenä ja Simon Olofsson viitospaikalla. Nyt jos katsotaan suomalaisia asioilla, mitä tehdään, niin olisi toivottavaa saada pienimuotoinen ehkä Sari Kuuro tähän erään. Ne on ajan pikkuista ja sitä myötä Niklas Grönholm vielä Kalliokosken voimassa. Omilla ajallaan rallikosta on myös eteenpäin, eli jos on pienimuotoista tärkeellitään sadetta ja alulla poikittain, niin se olisi ollut hyvä muoto. Ja kyllä toi Kevin Hansenin kyyti on, se on aika kovaa. Painaa tuohon ihan kirkkaasti nopeamman kierroksen. Ja se ei välttämättä ollut tuo Niklas Grönholm voittava erää. Se on nopea vauhti siinä eräällä. Valitettavasti Auris tulee aina kovempaa, mutta kuinka
käynnissä ja sieltä painaa sitten Gianov, kaksinkertainen Euroopan mestari kärkeen, mutta Simo Viitanen ja Teemu Pätsi käyvät sitten kovaa kisaa keskenään. Valdur Reinsalu, Markus Winkelhoff, heidän piti myöskin olla tässä erässä mukana. Molemmilla kuitenkin sen verran paljon ongelmia, että eivät päässeet mukaan. Simo Viitanen nostettiin tuolta seuraavasta startista sitten mukaan tähän erään, joka saatiin 3 autoa vihalle. Ja kyllä Timer Gianovilla on ihan maailman paras viikonloppu toistaiseksi. Hyvä Suomi-yleisö! Nyt otetaan ne kaksoisvoitto tästä lähdetään. Näytetään näille tallikosaan että miten Suomessa edetään. Hyvä Riku! Hyvä Antro! Ja kovat ajat pitäisi sieltä nyt ajaa. Siellä on molemmat kaverit vähän ilmaisilla alkoa semifinaan paikka. Sieltä Antro painaa mainoskylttiä nurin sen verran on ahnaat ajolinjat. Markka Sahti ja Rikku on hyvä kyltti päällä tuolla paikalla. Ihan erilaiset tehot ja ihan erityyppiset ajotyylit kokonaisuudessa ja tietysti kun mies miestä vastaan ajetaan. Mutta toisaalta ei Riku nyt päättänyt, nythän tää on vähän Rikulle kuin rallia vetäisi jotain superpätkää tässä sinään tossa. Raja kyllä pystyy ja Tiedemann tulee todella tyylikkäästi Villeneuve ole. Nyt ottaa Tiedemannin karttuisella vauhtia. Raja! Katso Rajalla tukee sen sisään ja näyttää, että kohta tuullaan Doran. Vedä se sitikkaa sivuun, koska Skodalla tuullaan. Rajalla! Tässä ajetaan terveisiä toivoa. Katsotaan Rajalla ihan ottaa No kyllä täällä paljon liikkuu tuosta jokerilenkistä osumisesta kohdalleen. Ohi on varmaan vaikea Doranista päästä. Doranilla ehkä vehkeet laukkaa aavistuksen verran paremmin, mutta ei mene huonosti myöskään jonkun laitteen. Että kyllä siellä niinku runtia ja iskukykyä ihan selvästi on. Mutta tosiaan niin kuin sanoin, aivan erilaisella linjalla Joni-Pekka Rajalla tuossa. Paljon nätimpää suoraviivaisempaa menoa. Ei ihan niin paljon lyödä peliä poikittain ja joutuu lähtee vetämään tuon jokerilenkkiin. Kuusee sieltä nyt kolmantena pudottelut Fontus Tiedemannin neloseksi. Pitää jonkun kyydin ajaa Tomi Heikkisen osalta. Ja ennen kuluttua äänetään Ai, kyllä se on. Ei ole ihan se on takaviivainen, ja? Paljon kahti tuohon täysin. Siitä tulee tehtävissä. Onko se tytärtä kurvaa? Ei varmaan. Ei mitään saa näyttämään enää. Tietysti tuota Doranin hommaa vastaan tässä ajetaan osalta, joka ratkaisee kyllä sanoisin, että tämä kolmauksien erä on tänne kohtaan. Sinille ei
oikeuksiin. Ja näin on Hansen siellä. Ja saman tien myöskin. Punaiset liput. Kartti keskellä. Punainen lippu. Punainen lippu. Poika taivasta autoa. Nitis yrittää hakea, vaikka ei kuitenkaan onnistu. Markku menee kärkeen Nitis kakkoseksi. Ja nyt Skorupski jätetään sitten kolmospaikalle. Ja katsotaan kuinka kova vauhtinen erä tästä tulee. Kyllä tuo tulostaulu kuitenkin taas muutettiin siihen malliin, että Topi Heikkisellä on nopein aika hallussa. Hetken aikaa siellä oli Tanner Fuustilla tuo nopein aika, mutta kyllä se on Heikkisellä se nopein aika. Sitten kuitenkin niin kuin pitääkin olla kyllä Topi selkeästi tuon erän. Ja sitten Anton Marklund vie tätä erää, kun jokerikierrokselle, jokerilenkille tulee sieltä Skorupski. Eli täytyy sanoa, että siellä ohi tämä tilanne, kun potkeluita täällä varikolla todella suuttuu. Tämä kyppäretti lähtee haastaan. Hän selittää tuomarilta, että mitä ihmettä tapahtuu. Miksi minä pääsen viivalle ja nyt on tilanne kyllä päällä. Potkelu is little bit disappointing in the pit lane. He's throwing his glove and helmet off and he's so mad why he had to get this hit. So very interesting situation. Ja sieltä Anton Marklundin johdolla tuodaan ja sitten lähtee kakkospaikan mies Reinis Nitis tekemään tuonne jokerilenkin. Riittääkö tyyppi siitä, riittää hyvin Skorupskille. Ja pysyykö eroon tuolla 2 sekunnissa Anton Marklundin. Se on nyt se kysymys. Sain minä vai? Alkoi saatako vaan, että tein se käikuja kohe läks. Se on vähän vaarallinen tilanne, kun Anders Bronten pyörähtää ja Bronten ulkona tästä taistelusta. Audi on 4 vetu. Tämän polkuuden taakse pääsee kuitenkin jatkamaan sieltä matkaa, mutta hän ei ole nyt hätistelemässä palkintopallin paikkaan. Toinen toinen siinä on kuitenkin hyvät sautat kunteen. Kakkosena ja sitten lähtee Tuulen Tuuli. Jokerikierroksen tehnyt Chaperon Bronteinen, mutta Bronteinen entistä kauempana sitten tuosta ryhmästä. Ei ole Bronteinin päivä tänään ja Dani kuitenkaan sitä vastaan tunnissa Järvenpää pitää tehdä nyt jotain ratkaisuja ja nyt tekee Järvenpää tulee tekemään jokerikierroksen tähän kohtaan. Järvenpää lukee perästä. Katsotaan kakkospaikalle tuo riittävä pari aika kovaa kierrosta. Munnia kiinni ja kuitenkin vaarallisen kovaa menee. Kierros on nopea kierrosaja. Nyt on mielenkiintoinen tilanne siinä. Koirikivi ja Onahna. Koirikivi on paikalla. Koirikivi ei ole meidän jokerilla. Ja Mustakallio on. Eli Koirikivillä joutuu pelipuolemaan tässä edessä. Katsotaan isoa. Tulee nyt sisään. Kolmospaikasta ja Mustakallio nappaa kyydin.
vastaan. Niin kuin eti välissä. Se on Tomi Röikki, joka ei ole viimeisen. Tässä tuurikaareissa suomalaista korokkeelle. Daniel Lund on tuonne jokerikierroksensa jo tehnyt. Lundi on viemässä voittoa, mutta Järvenpää on se kakkospaikka. Katso mitä tekee Järvenpää. Ottaa tämän kilpailun nopeamman kierrosta ja juuri siihen paikkaan, kun se pitää tehdä. Ottaa Lundia kiinni. Yksi kierros on vielä aika. Järvenpää nyt maistuu. Hyvät naiset ja herrat. JJ Järvenpää sanoo Lundille, että tätä hommaa sinä et tiedä, mitä hän on. Viimeinen kierros ratkaisee kaiken. Mitä toimintaa? Löytääkö Järvenpää jonkun raun tunkea sinne Lundin väliin? Vielä se ei ole. Ja Roilinen ilman Astu kannan päälle. Nyt näyttää siltä, että ei ole enää mahdollisuutta yrittää vai onko? Kyllä se valitettavasti siltä näyttää, että Lundi tämän homman vie. Ruutulikku on siellä valmiina. Lundi aika sisältä paikalla siitä vähän ja ottaa voiton. Ja täydet Euroopan mestaruuspisteet Daniel Lundille tuurikaareista. Alkaa vetu ikkapuolelle, tai 4 vetu ikkapuolelle. Ainakin. Totta, ei kurretti saa. Hänen lähettyville. Nyt sä täytyy saada musiikkia. Saku Mieno vielä siitä. Ja Linneman tunkee. Oi tää! Nyt on võimalus. Kurat, oli ette üks. Sõitu edasi. Kõik sõitavad edasi. Kuradi ette ka jäi. Mutta ihana paskat sekaisin Saku Mienotilaisen. Enää ei saa myöhemmin. Nyt saa myös. Ohi samat ja tulee kuitenkin Saku Mienotilaisen. Aga see veel tagasi, see roheline. Ei näe, täällä on metsä mitään. Roen, täällä on jumittavana. Saku Mieno, sarjan kärki on Veel üks. Jaa, siseringis tänne mööda. Mitu see neljas juba raisk? Neljas, jah. Siis võib veel isegi üle mitte tulla. Mikäli haluaa mestaruuksia, niin se on Ja, siit rada. Tuli juba. Niku pani juba kolmaks. Ei ole, neljas. 8 pistettä Lindemanilla on matkaa tuohon Saku Mienotilaisen. Ja neljäs, ja noin tuli möötä. Vielä ollaan nyt katsomassa ehkä jopa ulkopuolelle toisaalta Saku Mienotilainen. Hoia viimeiselle neljäntä. Viisi nuolia sarjan loppuun. Odottamassa tärkeitä pisteitä. Oli toki kaukana. Liki parikin Saku Mienolista, mutta on todella tärkeää voittoa tästä. Nuolia on ollut koko ajan erittäin hyvässä lyönnissä tänä viikonloppuna ja tappelun jatkuvan finaalissa niin kuin tietysti pitää. Saku Mieno pyörii tuolla ja kaikki on. Haaveet kaattuu Saku Mieno vielä. Tämä finaali meni aivan vihkoon. Tässä ei enää muuta kuin ei siellä kaukossa jonkunlainen tekninen vika. Raaka peli, mutta the Latvian fans, Valmani, she said the second place and Latvian fans go crazy because this is the great result for Latvia. Let's see what's going to happen. Valmani is going to the trophy and still having the second place, so nice result is coming for Latvian fans. Ainoastaan kärsiä se
johtoasemassa tuolta johtomarkkinoilla edellisellä kierroksella. Ja näin tekivät oli punaviiva. Se pitäisi kyllä riittää hyvin. No pakko nostaa tuo Linnemanin ojo tähän. Niin se pitää olla tuon härää. Hän tietää Tarjan tilanteen. Hän tiesi, että Mitä kun solpeen on? nostaa vähän sitä jarrupeitä vähän vähemmän ja antaa kameraa. Minä sanoin, että sulla on aika ajaa kohta. Pari kierrosta matkaa maaliin. Visi Julia on voittanut myöskin tuon Jokerilenkin, eikä mitään hätää ole hänellä. Täytyy toki tietysti näissä pisteissä muistaa se, että kun finaalista puhutaan, finaalin voittaja kerää vain 8 pistettä. Sanotaan vain 8, koska sieltä nopein mies alkuerien jälkeen on ottanut 16 pinnaa. Eli tämä pistelaskun systeemi läheisesti on kertoo sen, että se on korkeimman palkintokorokkeelle, mutta välttämättä finaalin voittaja No, se nyt. Lasse kantaa minua. aika paljon pisteitä tuolta No nyt! Missä nyt juttu? Pidurta sees mitäkin. Ei tää on mitään vikaa. Joo. Linnemanille tulee tällainen tekninen ongelma ja se olla sitten se Joo, läpär maha näin. Niin kun pani tää jouti, sitä keeritään. Joo. toinen kuoppa on kaivaa, niin se menee. 4. se menee, joo. No ja Fimari. 4. No Ville Tuone vielä. Ville Tuone vielä. Kessi Paunen. Se yleensä saa sen parhaimman lähdön. Jokainen nanosekunti on tärkeä. Niklas Grönholm on valmiina. Ja nyt lähtee ja nyt lähtee hyvin. Mutta Hansen ampuu sieltä kärkeen ja sitten Niklas Grönholm siellä ulkopuolella lähtee rohkeasti kiertämään puoleltaan kuitenkin neljänneksi. Westwood painaa siitä ohi ja sitten Sandra Hultgren jalokkaidella suoraan sinne valliin. Ja siihen päättyy sitten Hultgrenin kisa, pääseekö sieltä jatkamaan, aika kovaa osui nokka siihen valliin ja kyllä se taitaa sitä myöten olla selvä. Ei kyllä lähtee vielä jatkamaan, mutta vähän on sellaista raahautumista Hultgrenin meno, kun Kevin Hansen kärkipaikalla, Kevin Eriksson kakkosena. Ja Niklas Grönholm neljäntenä hakee sieltä palkintopallipaikkaa ja Niklas tulee saman tien jokerikierrokselle tai jokerilenkille. Tämä saattaa olla hyvä veto. Moni Timani siellä luureessa näyttää, että nyt lähdetään ajan puhdalta kilpailua. Mikki Grönholm lähtee ajamaan puhdalta sijoituksella. Kolmos ja kakkospaikat. Kärkimies Marcel menee niin kovaa, että hän Grönholm taistelee kyllä tällä hetkellä kolmos ja kakkospaikasta realistisesti. Kevin Hansenille voi olla vähän vaikea nyt vastata. Sen verran kova on kyyti. Hansen kärjessä, Timur kakkosena. Turkin mies kakkospaikalla ja kolmantena sitten Kevin Eriksson. So Kevin Hansen is leading. Jigit Timur in second place. Kevin Eriksson in third place. Ja nyt ratkaistaan vähän tuota kakkospaikkaa ainakin Niklas Grönholm